Akkalansalmen silta on hyvä lahja Savo-Karjalan tiepiiriltä 125-vuotiaalle Lapinlahden kunnalle ja kuntalaisille. Silta on monille Martikkalan ja muiden länsirannan kylien asukkaille yhden unelman täyttymys. Onhan jo vuosikymmeniä sitten kyläläisten toimesta esitetty ajatus, että joskus vielä päästään Lapinlahden kirkonkylälle kenkien kastumatta. Nyt on se hetki. Ja aivan samalla tavalla tämä hetki on tietyllä tavalla nostalginen, kun lossiliikenne täällä Lapinlahdella päättyy. Lämpimät kiitokset lossinkuljettajille hyvästä asiakaspalvelusta. Haluan kiittää lämpimästi kaikkia tähän hankkeeseen osallistuneita. Erityisesti lämmin kiitos Savo-Karjalan tiepiirille ja nimeltä mainiten tiejohtaja Pekka Taskiselle ja sitten tiejohtaja Matti Tuiremolle. Samalla lausun kiitokseni monille yhteistyötahoille, erityisesti vielä silloiselle Kuopion läänin maaherralle Olavi Martikaiselle, Talousalueen liiton toiminnanjohtaja Jouko Pennaselle ja myös Lapinlahden kunnan luottamushenkilöille siitä, että olemme yhdessä voineet tätä asiaa viedä eteenpäin. Onnea ja menestystä kaikille ja erityisesti nyt tämän länsirannan asukkaille ja kyläläisille. Hyvät kyläläiset, 3 kertaa hurraa huuta tielaitokselle. Hoi! Hurraa! Hurraa! Kovin tuntuu historialliselta tämä hetki, että siltaa myöten Akkalasta Lippoon tänä herran vuonna 1999. Ja lähes päivilleen 33 vuotta siitä, kun ensimmäisen kerran lossilla mentiin yli. Tänään on se Viitarannan ukon ennustus toteutunut,
että kerran vielä kuljetaan saarien kautta kuivin jaloin Lapinlahdelle. Sirona kuin joutsanen kaula silta kaartuu Akkalansalmen yli. Kiitokset tuomme kunnanjohtaja Kari Virrannolle ja kaikille kunnan elimille, valtuustolle, hallitukselle aktiivisesta toiminnasta sillan hyväksi. Radion välittämänä on paljolti tullut tietoon paikkakunnan vanha sanonta, ei hätte, Väisälämmäk näkyy. Ehkäpä nyt liikenteelle avautuva komea silta antaa uutta puhtia matkailulle koko kuntaa koskevana uskoa tulevaisuuteen. Lapinlahti pärjää. Etenkin alkukesästä, kun vedet ovat korkealla, reitti on yksi maamme kauneimmista. Hyvät kutsuvieraat, kunnan edustajat ja koko juhlayleisö. Ensiksikin suuret kiitokset uudesta komeasta sillasta tielaitokselle, urakoitsijalle ja kaikille siltaprojektissa mukana olleille. Tämä silta, jonka juhlaa vietämme, on taideteos, käytännöllinen taideteos, joka kuvaa ihmisten työtä, halua ja tahtoa rakentaa yhteiskuntaa kaikesta pessimismistä huolimatta, joka viimeisen 10 vuoden ajan on valitettavasti ollut pinnalla Suomessa. Tämä silta, jolla seisomme, on osoitus siitä, että näin hyvät ystävät täällä ei ajatella. Kiitoksia. Jäähän vaan tanssimaan vettä jenkkoon, kyllä se riittää tästä maailmassa. No niin, minä olin varma siitä, että hytkää siltä ja niin kävi kuulkaa, että verenkonehytkytys kävi, että TVkin meille puhuta kuulkaa tuolta, mutta niin se on kestävä, että kesti. Niin, kuulkaapa sillä tavalla, että minusta kun tuntuu siltä, että niin voidaan aloittaa tanssi. Pojat. Pari minuuttia meni sitten. Ensimmäinen yleinen liikenteen kulkija sitä sillasta yli menee.
Ollaan yhdessä, kato siitä, niin pitää niin minäkin taas. Haluan kiittää tämmöisellä repulla, jossa on hiukan tämmöisiä turvallisuuslahjoja ja hyvä matka. Kiitoksia. Laitetaan tuonne puolelle. No nyt loppu lossiliike.